Miksi tässä on esittelyn kohta?
Ja tilastojen alussa, jos katsellaan vierasjoukkueen Aaltoa, niin esimerkiksi pistetilastossa heidän paras seitsemäntenä koko sarjassa on Oliver Kaiski, numero ykkönen, Keskijärvellä 18.18. Sitten Matti Hautala, joka pelaa numerolla 21, on heidän toiseksi paras pistemies 28. valtakunnallisessa tilastossa. Kolmas pistemittari on Matte Looman, numero 9. Ja nämä kolme ovat siis valtakunnallisen pistetilaston miehiä, eli siinä vierasjoukkueiden tilastojen valossa kovimmat miehet. Samassa tilastossa on kotijoukkueen Don Campbell johtaa. Ville Kumpis, 37. ja Eevi Kivi, 54. Eli siinä Hyvinkään Pontevan kolme parasta pistemiestä tilastossa. Tuomarit tänään, Aro Siva, hänellä pallo päätuomarina ja mukana Lauri Pitkänen. Thank you.
on hieno kolmannen johtaja tekee Jeden Aaltonen. Ja Aalto johtaa pisteellä. Thank you.
tullut Kristian Ahokas, joka siellä taistelee hyvin lentoaalosta. Vuoro on osoittanut mukaan kiistapallon jälkeen. Aalto jatkaa. Thank you.
sisään, hyppää. Parissa Rasmus Ruusulo. Kotijoukkueen aika lisää.
Virheensä on numero 8, Juhani Jokio. Ja virhe heittotilanteessa oli vielä kaikki vapareille. Yeah.
tilanteessa aalla numero 5. Rasmus Roslund saa epäurheilijanlaisen virheen. Ja tämä tarkoittaa Pontevalle kahta vapaaheittoa ja sen jälkeen vielä pallon hallintaan. Ja sinne lipsahti Hela. Ja mutta pallo jankkuu sieltä siinä rajalla. Ja Virkko Valenen sisään.
joukkuevirheet ovat täynnä, vapaa viivalle menee Ruusvoimalle. Aika lisämättää tähän vaikka Aalto. Siellä virheen sai Aalto numero 4. Alvar Aladin. Ja Aalto tosiaan ottaa aikaa lisää.
Kumpalainen kolmonen. Taisi olla jo Mirko neljäs kolmonen. Ja kentälle tulee Juhani Jokio.
No siksi.
tota toi Hesanna, minkä pussi utattelaa viikolla. Niin, otetaanpa tilastot ensimmäinen sieltä puoliajalta. Aallon pisteissä Oliver Kaiski 10 pistettä, Rasmus Ruusun 8 pistettä ja sitten on tasaisempaa 4-2 pistettä. Kotijoukkueella on 2 pelaajaa 16 pisteessä. Meidän Tom Campbell ja Mirko Laitinen hienosti molemmilla 16 pistettä. Ja sitten sen jälkeen myös täällä tasaisempaa 4-3 pistettä. Ja levypalloissa Aallolla paras on ollut Rasmus Ruusun 5 levypalloa. Toisena Oliver Kaisti 4 levypalloa. Kotijoukkueen levypalloissa täällä on 3 levypallon miestä. Campbell 3, Toni Honka 3 ja Ile Blomqvist 3. Tehokkuusindeksi, eli se merkkaa sitten sitä, että se ottaa huomioon menetykset, syötöt, levypallot ja pelissä oloajankin. Niin Aallolla tehokkuusindeksin mukaan paras on Rasmus Ruusun tehokkuusluku 11. Kotijoukkueella paras tehokkuusindeksillä mitattuna on Campbell tehokkuusluku 16, toisena Mirko Laitinen 13. Ja katsotaan noin kolmosten heitot. Campbell on heittänyt 8 kolmosta ja 4 sisään. Laitinen heittänyt 6 kolmosta ja myös 4 sisään. Eli Laitisella prosenttina 66,6. Ja katsotaan tuolta kakkosista. Siellä Ile Blomqvisti 3 yritystä ja 2 sisään. Samoin Campbell kakkosissa 3 yritystä ja 2 sisään. Näistä lukemista on hyvä lähteä jatkamaan tätä Divari Ykkösen matsia.
Give hands off, and he walks off. So we have been bonus here today. Aalto numero 4, Aalto Aladin saa
Niin, siellä valmentaja huutti, että syötä syötä ja kuihan se syöttö. Ja siitä tuli myös koni johtava syöttö. Masin veti. Nelypallo myös vetille. Arvas käsi sitten Kristian Arvas kentälle. Vanskin repin kasvattaja seuraavan Vahti Vaske. Samoin Juhani Jokion kasvattaja seuraavan Vahti Vaske. Pekka Puustien on Kristo ja hänen kasvattaja seuraavan mikä on tietysti aika lisää. Aika lisää on oli sanottu Aalto. Siinä oli hyvä ratkaisu. Pekka Puustinen Viisto ja Kristian Ahokas päättää. Thank you.
menee jälleen levypallossa. Oh!
virheessä Aallon numero 9, että Looman neljäs joukkuevirhe.
Ensin ajaa Mirko Laitinen. Molemmat joukkueet vaihtaa kohtaan. Eti Vaslas kotijoukkueelta ja näillä kakkonen on Olavi Goisen. Ja aloitetaan myös Oliver Kaisti.
Virheessä on Juhani Jokio. Ja virhe heitto tilanteessa kaksi vahvaa ja joukkui virheettömän praudella täynnä. Ja Looman molemmat vakarit sisään. Virheensä on mennyt 4. Aivan aarin ja joukkuevirhe täynnä. Massin kreppi vakariviivalle.
Laitinen saa virheen siellä hyökkäyspäässä ja joukkueen virheet täynnä, niin se on kaksi vaparia. Ja rekkii molemmat sisään ja kotijoukkue vaihtaa ja myös Aalto vaihtaa kentälle tulee Sander Stahl. Seuraavaksi sitten hyökkääjälle askeja.
kaksi minuuttia. Ensi lauantaina täällä sitten naisten korisliigaa Hyvinkään Ponteva vastaan Kumukottaria. Ja tässä askeleita. Ja Krepi saa virheen ja joukkue virhe täynnä, niin tässä nyt sitten heitellään näitä vapareita. Vapari viivalla on numero 7, Jere Valtonen. Ja Aska Rippamus. Ja Raati Kalkiseen pelin jälkeen molempien joukkueiden parhaat pelaajat. Ja Rasters palkitsee kotijoukkueen janoisimman pelaajan. Sen lisäksi on yksi erikoispalkinto tänään jaetaan pelin jälkeen. Pekka Puustinen, hyökkäjänä Vasi Reppi. Ja molemmat sisään Lohman. Viimeinen minuutti lähti käyntiin. Ja kuvio toistuu. Rekkeltä hieno syöttö Rekke Kruuskiselle. Mikä Pontevan 100-vuotis historiikki, ja sen antaa Campbell.